Hei, me olimme äsken katsomassa Muumit Rivieraa. Täytyy kyllä sanoa, että oli todella virkistävä hyvä leffa. Muumit oli kuvattu tällaisena eksentrisinä, eli hienoina tällaisina niin kuin erilaisina tyyppeinä. Bohemeina. Ja sitten nämä ranskalaiset hienohelmat sanovat, että ihana, ne oli ikinä tavannut oikeita bohemeja. Olen vain tavannut leikkibohemeja. Mitä sä tykkäsit? Hauska. Niin, mun mielestä oli, siinä oli myöskin koira, joka ei tykännyt koirista. Mä tykkäsin kissoista, mutta lopulta se sitten löysikin itsensä. Ihan mahtavaa, että erilaisuutta hyväksytään semmoista. Kannattaa mennä katsoa koko perheen voimia. Ei se niin paha ollut, mitä lehdissä saa kuvan. Hei hei!